Okei. Jos ihmettelette, miksi mä oon subjekti just asettaneella käyttäjällä. Juu siis, jos te ihmettelette, mistä mä oon nää kamat saanut, tälleen kun mä aloitin sen, niin... Eiku siis heitteli kamaa ja mä otin tietenkin ne. Siis kuitenkin mä vedän jotain road. Kuitenkin jotain road. En tiedä mitä road. Vaikka... Laittakaa tän videon kommentteihin. Että siis mitä vois se kunnon tähtäys niinku. Koska siis... Se olisi ihan hyvä tietää jo. Mut siis, jatketaan. Okei, tän maan nimi on Tottelias ja musta tuntuu, että kauhean moni pelaaja ei tuu tänne. Ja minä en mitään donateboxia halua siis hommata tänne. Joten, jos te haluatte donata, kun mä oon siis tällä käyttäjällä. Mä muuten pidän tästä Road-hommasta taukoa, siinä logo, Secret Base. Ja tommoset, vaikka mä tiedän, että siinä vois helposti rikastua. Siinä on se, no mä haluaisin tehdä teille videoita pääkäyttäjällä silloin. Mä en nyt tee tällä käyttäjällä mitään. Declare-pateria. Ei mushroom. Kuitenkin. Miten mä saan nyt tehdä joku 500 tehtävää? Ilman, että mä niinku tein mitään. Käytetään red-scrolli, mutta tapetaan heti itsemme. Se on itse asiassa aika järkevää. Tai siis mä ajattelin, että mä mainitsin. Mä aion mahdollisimman nopeasti siis tapattaa itteni taholta. Mä rikon kohta 3 soilia ja jotain tehtäviä. Jes. Eka kuolema. Ei, älä tapaa näitä. Kiitos. Mä voisin skipata tän. Siis tää vie vaan turhaa aikaa videosta. No niin, aivan mahtavan hienosti nytten kuoltu. Me hakataan muun muassa ne 3 soilia. Ja mennään ottamaan tehtävät. Nyt on vaikka reissit. Ja sitten mennään aina. Ja mun lempparitaktiikka. Mä laitan 3 red-scrollia. Oho. Siis tosi halvalla myyntiin. Yksi on 50, mutta joku myy 32. Laitaan yksi vaikka 31. Koska nämä on kuitenkin kaikki ilmaiseksi saatuja melkeinpä. Ei kuluttaa. 1. 31. On 30. Ja Mauriuksen. Mitä? Miksi joku myy red-scrollia 10 bytellä? No 9. Okei, nyt ollaan tuolla pixelmaineissa. Ja ruvetaan grindaamaan. Mä meinasin sanoa netheria. No kuitenkin. Nyt grindataan netheria. Ei. No niin, ekaan maini vedetty, jos sanoisin. Tää on huono suoritus, me saatiin vaan 1 kenkä. Mut siis, jos sen sais myytyä.
edes. Oi, kaikki red-scrollit myyty. Mä sanoin, että mun taktiikka. Toi on hyvä sen takia, kun nyt saa vähän alkuunkin myyttejä. Ja nyt mä voin laittaa sitä, mitä mä oikeinpä haluan. Vähän isommalla hinnalla. Joo, tässä on mahtava bitcoin määrä. Kengät on kai Venaa? Venaa! Siis, jos mä olisin aloittanut tämän haasteen, mä olisin saanut 7 tonnia siitä ja mä myyn yhden kengän. Kyllä silti. Ei kuin. Ja. Ketaan. Otetaan tätä päälle. No nyt on hieno. Noin toka kerta, kun ollaan päästy maini läpi. Lisää myyntejä. Nyt on 200 byteä. Saatiin naula nytten. Sitten kun mä saan ton ekan bronssiavaimen. Siis jos mä myisin sen, niin vähän siis jos mä myisin sen, niin mä saisin joku 200 byteä. Mut sit samaan aikaan mä vähän mietin tässä. Mä voisin käyttää sen. Ja saada jotain muuta. Se oli hyvä, kun joskus mä kysyin Suomessa, että kumpi on parempi tubettaja, Krister vai Hikiala-PV? Ja siis mä yllätyin, mutta siis mua oikeesti sanottiin enemmän. Siis siellä oli joitain pelaajia, tietenkin, aika moniakin. Siis silti mä voitin. Mä just kuolin näillä palkinnoilla. Siis mä vahingossa hyppäsin niinku laavaan. Eiks mä oikein aika onnekas? Paitsi, että tää video on ainoa tätä sarjaa. En tiedä miksi en mä jaksa tehdä tämmöstä. Ei jee. Mitä mä voin ostaa? Oho, en. Mutta pieni budjatti. No, ei. No. Ei. Green. Mä en saa mitään. Ei. Otetaan vaikka 2 tällaista. Saanko mä jotain vielä? Ootakaa. Okei, eli maassa Tylkke 22 on Bodensworldia jotain Red Racer ja kuitenkin aivan mahtavaa loppuiltaa päivää. Jotain. Mutta mä en haluaisi, että katsotte tätä mun salasana ja tommoista laittaa. Kuitenkin moro, katso mun kaikki videot, tilaa kanava ja osallistu giveen. Silloin kun 60 tilaa on Fishing Upgrade Station, saattaa olla sun. Joten moikka!